No niin, moro vaan kaikille. Se on Maken tässä näin. Tervetuloa jälleen kerran tähän videoon. Tai no, uuteen videoon. Nyt olisi vuorossa kakkosetup esittely. Se voitti edellisen äänestyksen. Ei siinä. Mennään esittelyyn. No niin, nyt mennään siihen esittelyyn. Eli mitäs tästä löytyykään? Tässä on näppäimistönä on Trustin passi, joku vanha passi. Tai no Trustin näppis, ei mikään oikeasti hyvä siis. Sillä pärjää jää se mekaaninen, mutta kun tää ei ole kuitenkaan se main setup, niin ei sillä niin väliä. Mikrofoni, mä oon tullut tänne tämän Blackstormin, mulla on se Rode nyt siellä ollut jo muutamia päiviä. Ehkä viikon se toispaikka. Tässä on tämä. Hiirenä on Logitechin G500. Kaksi Lightspeed, joka rupeaa olemaan vähän elämää nähnyt, mutta toimii kuitenkin vielä jotenkin. Kuulokkeet, nämähän on joku Prismasta. Parinkympiä ei ole edes mitkään hyvät, mutta kyllä niistä ääni kuuluu. Tämä näyttö on 144 Hz 2K-resoluution omaava. Peleissä ja striimmatessa mä käytän sitä Full HD-resoluutiona. Johtuneen, että kone ei ole ehkä se markkinoiden kirkkainta kärkeä. Ja kuitenkin puhutaan alle 300 € koneesta. Tätä kakkosnäyttönä on 60 Hz Vievesonic. Ja tällä tuumia on siis 22 ja tällä on 32. Takaa löytyy basso. Tää basso ja kajarit. Tuolla toinen kajari, ne on tuohon televisioon, että ne ei niinku liity koneeseen. Tuoli, tää on legendaarinen ollut. Ja siellä kun mä Hervannassa asuin, niin siellä on ollut meikän käytössä. Tosiaan Megaforce-teksti on maalattu umpeen, sitä ei enää ole. Ja sitten täällä on tää kone, mielestäni ihan siisti kotelo ja mielestäni niinku muutenkin nää no johdot, niin no, ei ne nyt siististi on, mutta niin ja siististi kun ne vaan voi olla. Hiirimatto on tosiaan Trustin ja tähän videon loppuun heitetään vielä kone, miten sanotaan menee, koneen speksit. Kuitenkin mä veikkaan, että ihmisiä kiinnostaa, niin te voitte sitten kommenteissa kertoa, että onko tää nyt paskin mahdollinen vai millään tavalla hyvä. Tuossa on noi speksit. Mielestäni ihan hintaa sen nähden oikein hyvä. Tosiaan kyllä se ehkä vähän enemmän maksoi, kun mä olisin liittynyt ton kopan ja sellaista. Mut joo. Ja pöytä tosiaan joku ihan paska itse tehty. Tässä on tuolla IKEA-hylly, siinä on jotain tavaraa. Ja no joo, tämmönen esittely ja muista tykätä ja tilata. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!